Joo, huomenta päivää. Hyvää viikonloppua itse kullekin säädyllä. Nukuttiin yön makkesi. Toissa yönä ei niinkään. Nyt saatiin vähän vasta ja eilen oli paljon ohjelmaa. Mikäpä se siinä. Tänään huomenna saunaa varmaan tänään joutais aloittaa sillä viikonloppu ja kahtoo mitä viikonloppuna. Sää mennoo päin peitä tieten niin. Mutta kunhan pysys vaan pilvessä, niin ei siinä sitten mitään. Vaan yksi mielipide eikä se ihmeenpittä. Jurnuttajat saa pysyä omilla tontteilla minun puolesta. Minä vaan sanon mielipitteen enkä jurnutan. Sillä viisi. Mutta ei kat siinä kahvia koneessa ja ruppee kummasti näyttämään valoisammalta maailmaa. Ei mitään, tosiaan hyvää viikonloppua, pitääkää hauskaa. Pitääkää toistanne huolta. Semmosta, no niin, morjens.